Tervetuloa. Sinä olet varmaan Rosa. Minä olen Jari, tämän asunnon vuokranantaja. Kiitos, Jari. Kyllä, minä olen Rosa Santos. Hauska tavata. Löysin sinun ilmoituksesi netistä ja asunto näytti todella hyvältä kuvissa. Hauska tavata myös. Tule sisään, niin näytän asunnon. Tämä on kaksio, eli siinä on 2 huonetta ja keittiö. Suomessa kirjoitetaan usein 2H plus K, eli 2 huonetta ja keittiö. Se on lyhenne, joka näkyy asuntoilmoituksissa. 2 huonetta ja keittiö. Selvä, muistan sen. Vau, tämä olohuone on todella valoisa. Ikkunat ovat isot. Kyllä. Ikkunat ovat etelään päin, eli aurinko paistaa tänne aamusta iltapäivään asti. Etelään päin tarkoittaa, että ikkunat ovat etelän puolella, joten aurinko paistaa tänne paljon. Se on ihanaa. Kuinka iso tämä asunto on? 45 neliömetriä. Neliömetri kertoo asunnon koon, eli kuinka paljon lattiatilaa asunnossa on. Se on pieni, mutta toimiva kaksio. 45 neliötä. Selvä. Entä keittiö? Voinko nähdä sen? Totta kai. Tule tänne. Keittiössä on liesi, jääkaappi ja astianpesukone. Liesi on laite, jossa on levyt päällä ja uuni alhaalla. Levyillä voi laittaa ruokaa ja uunissa voi paistaa. Astianpesukone. Se on mahtavaa. Onko asunnossa pesukone? Ei. Asunnossa ei ole omaa pesukonetta. Mutta taloyhtiössä on pesutupa kellarissa. Pesutupa on yhteinen tila, jossa asukkaat pesevät pyykkiä. Siellä on pesukone ja kuivausrumpu. Mitä taloyhtiö tarkoittaa? Se on uusi sana minulle. Hyvä kysymys. Taloyhtiö tarkoittaa yhtiötä, joka omistaa ja hoitaa koko rakennusta. Taloyhtiö huolehtii yhteisistä tiloista, kuten rappukäytävästä, pihasta ja pesutuvasta. Se on hyvin suomalainen järjestelmä. Selvä. Eli taloyhtiö hoitaa koko talon asioita. Paljonko vuokra on kuukaudessa? Vuokra on 850 € kuukaudessa. Vesimaksu ja kaukolämpö sisältyvät vuokraan. Kaukolämpö tarkoittaa lämmitystä, joka tulee putkia pitkin asuntoon. Se on yleisin lämmitystapa Suomessa. Kuuluvatko sähkö- ja nettiyhteys vuokraan? Ei. Sähkön ja netin järjestät itse. Sinun täytyy tehdä oma sähkösopimus sähköyhtiön kanssa. Entä takuuvuokra? Takuuvuokra on 1 kuukauden vuokra, eli 850 €. Se maksetaan ennen muuttoa. Takuuvuokra tarkoittaa vakuutta, jonka vuokranantaja pitää turvana, jos asuntoon tulee vahinkoja vuokra-aikana. Saat sen takaisin, kun muutat pois ja asunto on hyvässä kunnossa. Hyvä. 1 kuukausi on kohtuullinen. Milloin asunto vapautuu? Ensi kuun 1. päivä. Sopiiko se sinulle?
Se sopii täydellisesti. Olen erittäin kiinnostunut tästä asunnosta. Minulla on vakituinen työ sairaanhoitajana, joten vuokranmaksu ei ole ongelma. Hienoa. Sairaanhoitaja. Se on tärkeä ammatti. Ja täytyy sanoa, sinä puhut todella hyvää suomea. Kiitos. Se tuntuu todella hyvältä. Opiskelen joka päivä. Katsoin paljon videoita netistä, erityisesti yhtä kanavaa nimeltä Daily Finnish. Sieltä opin paljon arjen sanastoa ja lauseita. No niin. Se näkyy. Soita minulle huomenna, niin sovitaan tapaaminen sopimuksen allekirjoitusta varten. Kiitos paljon, Jari. Soitan huomenna aamulla. Hyvä. Nähdään pian, Roosa. Huomenta, Roosa. Tule sisään. Sopimus on pöydällä valmiina. Huomenta, Jari. Olen valmis allekirjoittamaan. Ystäväni sanoi, että minun täytyy lukea sopimus tarkkaan, joten haluaisin kysyä muutaman kysymyksen ensin. Totta kai. Se on viisasta. Kysy vain, niin selitän kaiken. Kuinka pitkä vuokra-aika on? Tämä on toistaiseksi voimassa oleva sopimus. Se tarkoittaa, että sopimus jatkuu, kunnes jompikumpi irtisanoo sen. Sitä ei tarvitse uusia joka vuosi. Se kuulostaa hyvältä. Entä jos haluan muuttaa pois? Silloin irtisanomisaikasi on 1 kuukausi. Irtisanomisaika tarkoittaa aikaa irtisanomisen jälkeen, ennen kuin sopimus päättyy. Suomen lain mukaan vuokralaisen irtisanomisaika on 1 kuukausi. Entä vuokranantajan irtisanomisaika? Voitko sinä irtisanoa sopimuksen nopeasti? Ei. Vuokranantajan irtisanomisaika on pidempi. Se on 3 kuukautta, jos vuokrasuhde on kestänyt alle vuoden, ja 6 kuukautta, jos se on kestänyt yli vuoden. Suomen laki suojaa vuokralaista hyvin. Se on hyvä tietää. Suomessa vuokralaisen oikeudet ovat vahvat. Onko sopimuksessa erityisiä sääntöjä? Kyllä. Muutama tärkeä asia. Ensinnäkin, lemmikit eivät ole sallittuja tässä asunnossa. Se on selkeä ehto sopimuksessa. Se ei ole ongelma. Minulla ei ole lemmikkejä. Työvuorot ovat pitkiä, joten lemmikki olisi liian paljon yksin. Ymmärrän. Toinen asia on, että tupakointi sisätiloissa on kielletty. Jos taloyhtiön säännöt sallivat, parvekkeella saa tupakoida. Mutta taloyhtiö voi kieltää sen myöhemmin. En tupakoi ollenkaan, joten se sopii minulle hyvin. Voinko maalata seiniä? Voit maalata vaaleilla ja neutraaleilla väreillä. Mutta kun muutat pois, seinien täytyy olla sovitussa kunnossa. Tästä kannattaa sopia vuokranantajan kanssa etukäteen. Se kuulostaa reilulta. Mihin minä allekirjoitan? Jokaisen sivun alareunaan.
ja viimeiselle sivulle tähän kohtaan. Tarvitsen myös henkilöllisyystodistuksesi, eli passisi tai oleskelulupasi. Tässä on oleskelulupakorttini. Selvä. Allekirjoitan nyt. Erinomaista. Sitten on aika antaa avaimet. Tässä on 2 avainta. Yksi on ulko-oven avain ja toinen on postilaatikon avain. Postilaatikko on alhaalla rappukäytävässä. Entä rappukäytävän ulko-ovi? Tarvitsenko siihen erillisen avaimen? Ei. Sama avain avaa sekä rappukäytävän oven että asunnon oven. Se on yleistä Suomessa. Milloin voin muuttaa sisään? Maanantaista alkaen. Tervetuloa uuteen kotiisi. Roosa. Kiitos todella paljon, Jari. Odotan innolla muuttoa. Ole hyvä. Ota yhteyttä, jos tarvitset apua. Hei Jari. Roosa tässä. Soitan, koska minulla on muutama kysymys kuluista. Hei Rosa. Totta kai. Kysy vain. Autan mielelläni. Mitä kaikkea sisältyy vuokraan? Haluaisin ymmärtää tarkkaan, mitä minun täytyy maksaa erikseen. Vuokra on 850 € kuukaudessa. Siihen sisältyvät vesimaksu ja kaukolämpö. Vesimaksu tarkoittaa maksua vedenkäytöstä ja kaukolämpö tarkoittaa lämmitystä. Entä sähkö? Sisältyykö se vuokraan? Ei. Sähkö ei sisälly vuokraan. Sinun täytyy tehdä oma sähkösopimus. Sähkösopimus tarkoittaa sopimusta sähköyhtiön kanssa, joka toimittaa sähkön asuntoosi. Entä nettiyhteys? Nettiyhteys ei myöskään sisälly vuokraan. Mutta asunnossa on valmis laajakaistaliitäntä. Sinun tarvitsee vain tilata nettisopimus. Selvä. Entä lämmitys? Se on tärkeää, koska Suomessa on pitkä ja kylmä talvi. Kyllä. Talvi on todella pitkä. Mutta ei huolta. Lämmitys tulee kaukolämmöstä ja se sisältyy vuokraan. Asunnossa on lämpöpatterit jokaisessa huoneessa ja voit säätää lämpötilaa patterin säätimestä. Hyvä. Eli vesi ja lämmitys sisältivät vuokraan, mutta sähkö ja nettiyhteys eivät. Ymmärränkö oikein? Aivan oikein. Se on hyvin tyypillistä Suomessa. Paljonko sähkö yleensä maksaa tällaisessa asunnossa? Yhdelle hengelle noin 40 tai 50 € kuukaudessa. Se riippuu siitä, kuinka paljon käytät sähkölaitteita. Se kuulostaa kohtuulliselta. Mitä sähköyhtiötä suosittelet? Suomessa voi vertailla sähköyhtiöitä netissä. Vertailla tarkoittaa, että katsot eri yhtiöiden hintoja ja valitset edullisimman. Netissä on vertailusivustoja, joilla voit vertailla vaihtoehtoja. Hyvä vinkki. Vertaile netissä tänään. Yksi kysymys vielä. Tarvitsenko kotivakuutuksen?
Kotivakuutus ei ole lain mukaan pakollinen Suomessa, mutta moni vuokranantaja vaatii sen sopimuksessa, ja sitä kannattaa ottaa. Kotivakuutus tarkoittaa vakuutusta, joka auttaa, jos tulee esimerkiksi vesivahinko tai tulipalo. Se maksaa yleensä noin 10 tai 15 euroa kuukaudessa. Kiitos, Jari. Tämä oli todella hyödyllistä. Hoidan sähkösopimuksen ja kotivakuutuksen tällä viikolla. Hyvä. Ja muista, sähkösopimuksen täytyy olla voimassa muuttopäivänä. Muuten asunnossa ei ole sähköä. Ota yhteyttä, jos sinulla on lisää kysymyksiä. Huomenta, Jari. Täällä Roosa, asunnosta B14. Soitan, koska lämmitys ei toimi asunnossani. Huomenta, Rosa. Voi harmi. Milloin lämmitys lakkasi toimimasta? Eilen illalla. Huomasin, että patterit olivat kylmät, kun tulin yövuorosta kotiin. Nyt asunnossa on todella kylmä. Ymmärrän. Se on ikävä tilanne. Varsinkin nyt talvella. Soitan huoltoyhtiölle heti. Huoltoyhtiö tarkoittaa yritystä, joka hoitaa talon huollon ja korjaukset. Huoltoyhtiö. Eli en soita itse putkimiehelle. Ei. Suomessa vuokranantaja tai taloyhtiö tilaa korjauksen. Sinun tarvitsee vain ilmoittaa vika minulle ja minä hoidan loput. Tätä kutsutaan vikailmoitukseksi. Vikailmoitus tarkoittaa ilmoitusta siitä, että jokin on rikki tai ei toimi. Selvä. Se on helppoa. Kuinka nopeasti huoltomies voi tulla? Soitan heti tämän puhelun jälkeen. Luulen, että huoltomies voi tulla huomenna tai ylihuomenna. Sopiiko torstai sinulle? Kyllä. Torstai sopii hyvin. Olen aamuvuorossa, mutta olen kotona iltapäivällä. Sopiiko iltapäivällä kello 3 ja 5 välillä? Sovin siitä huoltoyhtiön kanssa. Huoltomiehen nimi on Markku, ja hän soittaa sinulle etukäteen. Hyvä. Kiitos. Täytyykö minun maksaa jotain korjauksesta? Ei. Sinun ei tarvitse maksaa mitään. Tämä on normaalia huoltoa, ja vuokranantaja vastaa lämmitysjärjestelmän toiminnasta. Se on vuokranantajan velvollisuus Suomen lain mukaan. Hyvä kuulla. Mutta mitä teen tänä iltana? Asunnossa on todella kylmä. Onko sinulla sähköpatteria? Sähköpatteri tarkoittaa pientä lämmitintä, joka toimii sähköllä. Ei. Minulla ei ole sähköpatteria. Ei hätää. Minulla on ylimääräinen sähköpatteri varastossa. Tuon sen sinulle tänä iltana väliaikaiseksi ratkaisuksi. Väliaikainen ratkaisu tarkoittaa, että tämä auttaa nyt, kunnes patteri on korjattu. Se on todella ystävällistä sinulta, Jari. Kiitos paljon. Ei kestä. Se kuuluu vuokranantajan tehtäviin. Nähdään torstaina, Rosa. Nähdään. Kiitos ja hei.
Iltapäivää. Roosa. Tule sisään. Mistä halusit puhua? Iltapäivää, Jari. Haluaisin järjestää vuokranmaksun niin, että se menee automaattisesti joka kuukausi. En halua unohtaa maksua koskaan. Erinomainen idea. Se on helpompaa meille molemmille. Suomessa yleisin tapa on e-lasku. E-lasku tarkoittaa sähköistä laskua, joka tulee suoraan pankkisovellukseesi, ja pankki maksaa sen automaattisesti eräpäivänä. Mikä on eräpäivä? Eräpäivä tarkoittaa päivää, jolloin lasku täytyy maksaa. Vuokran eräpäivä on aina kuukauden toinen päivä. Se on hyvin yleistä Suomessa. Selvä. Kuukauden toinen päivä. Miten järjestän e-laskun? Minä lähetän sinulle e-laskun. Sinun tarvitsee vain hyväksyä se pankkisovelluksessasi. Ja sen jälkeen lasku tulee ja maksetaan automaattisesti joka kuukausi. Se kuulostaa helpolta. Tarvitsetko minulta jotain tietoja? Tarvitsen sinun pankkisi nimen, jotta voin lähettää e-laskun oikeaan pankkiin. Tilinumero on se pitkä numero, joka alkaa Suomessa kirjaimilla FI. Sitä kutsutaan myös IBAN-numeroksi. Hetkinen. Katson pankkisovelluksesta. Tässä. Tilinumeroni on FI 29. Sitten numerosarja. Hyvä. Kirjoitin sen ylös. Ja tässä on minun tietoni laskua varten. Tärkeintä on viitennumero. Viitennumero on numerosarja, joka kertoo pankille, kenen maksu se on. Ilman oikeaa viitennumeroa pankki ei tunnista maksua. Eli viitennumero on kuin maksun tunniste. Juuri niin. Sinun viitennumerosi on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kirjoita se talteen, koska sitä tarvitaan, jos maksat vuokran itse ilman e-laskua. Selvä. Kirjoitin sen muistiin. Milloin ensimmäinen maksu alkaa? Ensi kuukauden toisena päivänä. E-laskun aktivointi voi kestää muutaman päivän, joten järjestä se mahdollisimman pian. Hoidan sen tänään pankkisovelluksessa. Saanko kuitin joka kuukausi? Kyllä. Pankkisovellus tallentaa jokaisen maksun automaattisesti. Voi myös lähettää sinulle erillisen kuitin sähköpostilla, jos tarvitset sitä. Kyllä, kiitos. Sähköpostilla olisi hyvä. Sähköpostini on roosa.santos@dailyfinish.fi. Selvä. Kirjoitin osoitteen ylös. Lähetän kuitin joka kuukausi sähköpostiisi. Kiitos paljon, Jari. Nyt kaikki on järjestyksessä. Ole hyvä, Roosa. Mukavaa päivänjatkoa. Huomenta, Jari. Onko sinulla hetki aikaa? Huomenta, Roosa. Kyllä, totta kai. Mistä on kyse?
Tarvitsen virallisen vuokratodistuksen 3 viime kuukaudelta. Vuokratodistus tarkoittaa dokumenttia, joka todistaa, kuinka paljon maksan vuokraa ja missä asun. Mihin tarvitset sitä? Haen asumistukea. Asumistuki tarkoittaa rahallista tukea, jota voi saada asumiskustannuksiin. Sitä haetaan ja hakemukseen tarvitaan vuokratodistus, joka kertoo, kuinka paljon vuokra on. Ymmärrän. Se on hyvin yleinen asia Suomessa. Monet vuokralaiset hakevat asumistukea. Voin tehdä todistuksen sinulle. Kiitos. Voitko tulostaa sen minulle? Totta kai. Tarvitsen siihen nimesi, osoitteesi ja vuokran määrän. Ne tiedot löytyvät jo sopimuksestasi. Kyllä. Kaikki on sopimuksessa. Miltä kuukausilta tarvitsen todistuksen? Kerro vain, mitkä kuukaudet tarvitset. Tammikuulta, helmikuulta ja maaliskuulta tältä vuodelta. Selvä. Teen yhden todistuksen jokaiselta kuukaudelta, eli yhteensä 3. Täytyykö sinun allekirjoittaa ne? Kyllä. Allekirjoitan jokaisen todistuksen ja lisään yhteystietoni. Silloin todistuksessa ovat kaikki tarvittavat tiedot ja hakemus menee helpommin eteenpäin. Milloin todistukset ovat valmiita? Huomenna iltapäivällä. Lähetän ne sähköpostiisi ja laitan paperiversion postilaatikoosi. Täydellinen. Voitko myös tulostaa ne paperille? Hakemukseen voi tarvita paperiversion. Kyllä. Tulosteet ovat postilaatikossasi huomenna. Hae ne, kun sinulle sopii. Kiitos todella paljon, Jari. Tämä auttaa minua paljon. Ole hyvä. Onnea hakemukseesi, Roosa. Huomenta, Roosa. Onneksi olkoon uudesta kodistasi. Huomenta, Jari. Kiitos. Olen todella iloinen. Tämä on ensimmäinen oma asuntoni Suomessa. Se on hieno asia. Mutta ensin meidän täytyy tehdä muuttotarkastus. Muuttotarkastus tarkoittaa sitä, että katsomme yhdessä kaikki huoneet ja kirjoitamme ylös asunnon kunnon. Miksi se tehdään? Se on tärkeää, koska silloin tiedämme, minkä kuntoisena sait asunnon. Kun muutat pois, vertaamme kuntoa tähän raporttiin. Jos asunnossa on vaurioita, jotka olivat täällä jo ennen kuin muutit sisään, sinun ei tarvitse maksaa niistä. Se on todella järkevää. Aloitetaanko olohuoneesta? Aloitetaan. Seinät näyttävät hyviltä. Ei tahroja eikä vaurioita. Entä latia? Muutama pieni naarmu täällä. Naarmu on ohut viiva pinnassa, joka voi tulla, kun siirtää huonekaluja. Se on normaalia käytetyssä asunnossa. Kirjaan sen ylös. Tarkistetaanko keittiö myös? Kyllä.
Keittiö näyttää siistiltä. Kaikki kodinkoneet toimivat. Kodinkoneet tarkoittavat laitteita, kuten liettä, jääkaappia ja astianpesukonetta. Odota. Tuossa keittiökaapin ovessa on naarmu. Hyvä, että huomasit. Kirjaan sen ylös. Pieni naarmu keittiökaapin oven sisäpuolella. Tällä tavalla sinun ei tarvitse maksaa siitä, kun muutat pois. Entä kylpyhuone? Tarkistetaan. Kylpyhuone on hyvässä kunnossa. Ei vuotoja eikä kalkkijäämiä. Kalkkijäämä tarkoittaa valkoista jälkeä, joka tulee vedestä hanojen ja laattojen päälle. Kaikki näyttää olevan kunnossa. Kyllä. Asunto on hyvässä kunnossa. Sitten allekirjoitamme pöytäkirjan. Pöytäkirja tarkoittaa virallista dokumenttia, johon kirjataan kaikki, mitä tarkastuksessa havaittiin. Selvä. Allekirjoitan tähän. Kyllä. Tuohon riville. Valmis. Allekirjoitettu. Erinomaista. Lähetän kopion sähköpostiisi. Säilytä se huolellisesti, koska sitä tarvitaan, kun muutat pois. Kiitos kaikesta, Jari. Ole hyvä. Nauti uudesta kodistasi, Roosa. Hei Jari, onko sinulla hetki? Haluaisin kysyä sinulta yhtä asiaa. Hei Rosa. Totta kai. Mistä on kyse? Menen kesällä 2 kuukaudeksi ulkomaille. Sain työtarjouksen kesäsijaisena toisessa maassa. Vau! Se kuulostaa jännittävältä. Kuinka pitkään olet poissa? Heinä- ja elokuun ajan. Mietin, voinko alivuokrata asuntoni ystävälleni siksi ajaksi. Alivuokrata tarkoittaa sitä, että annan asuntoni toisen henkilön käyttöön väliaikaisesti, kun olen itse poissa. Hyvä kysymys. Se riippuu siitä, mitä vuokrasopimuksessa lukee. Luin sopimuksen, mutta se oli vähän epäselvä tästä aiheesta. Yleensä vuokralainen voi alivuokrata osan asunnosta, mutta koko asunnon alivuokraamiseen tarvitset vuokranantajan kirjallisen luvan. Kirjallinen lupa tarkoittaa lupaa, joka on kirjoitettu paperille tai sähköpostiin, ei pelkkä suullinen sopimus. Selvä. Miten haen lupaa? Lähetä minulle sähköposti, jossa kerrot ystäväsi nimen, alivuokrausajan ja syyn. Maksaako ystäväni vuokran suoraan sinulle? Ei. Sinä maksat vuokran edelleen. Sovitte ystäväsi kanssa keskenänne, miten hän maksaa sinulle. Mutta minun silmissäni sinä olet vuokralainen koko ajan. Ymmärrän. Entäs asuntoon tulee vahinkoja? Sinä päävuokralaisena vastaat kaikista vahingoista. Päävuokralainen tarkoittaa henkilöä, jonka nimi on vuokrasopimuksessa. Jos ystäväsi rikkoo jotain, sinä maksat korjauksen. Tarvitaanko ylimääräinen takuuvuokra?
Ei, mutta tarvitsen kopion ystäväsi henkilöllisyystodistuksesta. Henkilöllisyystodistus tarkoittaa dokumenttia, joka todistaa henkilön henkilöllisyyden, esimerkiksi passi tai henkilökortti. Se on kohtuullista. Milloin saan vastauksen? 5 työpäivän sisällä siitä, kun saan sähköpostin. Täydellinen. Lähetän sähköpostin tänä iltana. Hyvä. Onnea kesäprojektiisi, Roosa. Kiitos paljon, Jari. Hei hei. Iltapäivää, Rosa. Mukava nähdä. Sinun sopimuksesi on nyt ollut voimassa melkein vuoden. Iltapäivää, Jari. Kyllä, aika on mennyt nopeasti. Viihdyn todella hyvin tässä asunnossa ja haluaisin jatkaa asumista täällä. Mukava kuulla. Olet ollut erinomainen vuokralainen. Halusin itse asiassa puhua sinulle vuokrasta. Onko jotain muuttunut? Koska sopimuksesi on toistaiseksi voimassa oleva, se jatkuu automaattisesti. Mutta vuokrasopimuksessa on ehto vuokran korotuksesta. Vuokran korotus tarkoittaa, että vuokra nousee hieman. Paljonko vuokra nousee? Korotus perustuu elinkustannusindeksiin. Elinkustannusindeksi tarkoittaa mittaria, joka seuraa, kuinka paljon eläminen Suomessa maksaa. Kun hinnat nousevat, indeksi nousee ja vuokra voi nousta saman verran. Eli se ei ole mielivaltainen korotus. Ei todellakaan. Suomessa vuokrankorotuksen täytyy perustua johonkin, esimerkiksi indeksiin tai sopimuksessa sovittuun prosenttiin. Vuokranantaja ei voi vain nostaa vuokraa miten haluaa. Se on hyvä tietää. Paljonko vuokra siis nousee? 2%. Uusi vuokra on 870 € kuukaudessa. Korotus on 17 €. Se on kohtuullinen korotus. Hyväksyn sen. Muuttuvatko muut ehdot? Ei. Kaikki muut ehdot pysyvät ennallaan. Irtisanomisaika on sama kuin ennen, eli 1 kuukausi sinun puoleltasi. Hyvä. Täytyykö minun allekirjoittaa jotain? Lähetän sinulle kirjallisen ilmoituksen vuokrankorotuksesta sähköpostilla. Suomen lain mukaan vuokranantajan täytyy ilmoittaa korotuksesta kirjallisesti ja vähintään 2 kuukautta etukäteen. Eli saan ilmoituksen ajoissa. Ja korotus alkaa vasta 2 kuukauden päästä. Juuri niin. Uusi vuokra alkaa heinäkuun 1. päivästä. Kiitos, Jari. Olen iloinen, että kaikki sujuu niin hyvin. Samoin, Rosa. On mukavaa, kun vuokralainen on luotettava ja huolellinen. Nähdään taas. Huomenta, Jari. Tässä ovat avaimet. Vuokrasopimukseni päättyy tänään. Huomenta, Rosa. Kiitos avaimista.
Tehdään ensin muuttotarkastus yhdessä. Eli käydään asunto läpi ja katsotaan, onko kaikki kunnossa. Totta kai. Olen yrittänyt jättää asunnon mahdollisimman hyvään kuntoon. Siivosin perusteellisesti eilen. Perusteellisesti tarkoittaa, että siivosin todella huolellisesti joka paikan. Se näkyy. Käydään huoneet läpi. Olohuone on siisti. Hioin lattian eilen. Kyllä, vahasin lattian myös. Vahata tarkoittaa, että laitetaan vahaa lattialle. Silloin lattia pysyy hyvänä ja kiiltää. Erinomaista. Entä keittiö? Kaikki on puhdistettu. Puhdistin uunin, jääkaapin sisältä ja kaikki kaappien pinnat. Tarkistan kylpyhuoneen. Kylpyhuoneessa ei pitäisi olla ongelmia. Poistin kaikki kalkkijäämät hanoista ja laatoista. Todella hyvä. Kylpyhuone näyttää erinomaiselta. Ei vuotoja, ei kalkkia. Kaikki on kunnossa. Entä keittiökaapin oven naarmu? Se oli muuttotarkastuksen pöytäkirjassa, kun muutin sisään. Kyllä. Se kirjattiin muuttotarkastuksessa. Koska se oli siellä jo ennen sinua, sitä ei lasketa sinun vahingoksesi. Hyvä. Milloin saan takuuvuokran takaisin? 10 työpäivän kuluessa. Siirrän rahat pankkitilillesi. Tarvitsen IBAN-numerosi, mutta se on jo minulla tiedossa. Saanko koko summan takaisin? Kyllä. 850 €. Ei vähennyksiä. Vähennys tarkoittaa sitä, että vuokranantaja pitää osan takuuvuokrasta vahinkojen korjaamiseen. Mutta sinun kohdallasi kaikki on kunnossa. Se helpottaa. Kiitos todella paljon, Jari. Olet ollut todella hyvä vuokranantaja. Kiitos itse, Rosa. Olet ollut erinomainen vuokralainen. Huolehdit asunnosta hyvin ja maksoit vuokran aina ajallaan. Se oli kiva kuulla. Tämä asunto oli minulle todella tärkeä. Se oli ensimmäinen oma kotini Suomessa ja opin täällä niin paljon. Onnea tulevaan, Rosa. Huolehdi itsestäsi. Kiitos kaikesta, Jari. Samoin sinulle. Hei hei.